Heippa ja tervetuloa taas Lego Cityn pariin. Viime videolla jäimme siihen, kun Luigi jäi ihmettelemään, minkä hän oikein näki meressä. Mennäänpä katsomaan, kuinka tarina jatkuu. Ei se kai mitään ollut. Taidan vaihtaa uikkarit. No niin, taidan lähteä tuonne rannalle katselemaan, mitä hän siellä on. Luigi päättää mennä kysymään hotellin aulasta, kuinka hän pääsee rantakahvilaan. Juu, kävele tuosta ihan suoraan vaan. Se tulee siinä heti nenäsi eteen. Kiitos. Jospa minä sitten lähden tästä kävelemään. Ai, tuollahan se näkyykin. Tuolla on kioski. Voisin ottaa jotain naposteltavaa. Minulla alkaakin olla jo nälkä. Mitähän kioskista saa? Luigi päättää suunnata suoraan kioskille. Hei, tuohan on se sama heppu kuin siinä ilmoittautumisessa. Onko hän täälläkin töissä? Kysäisenpä vähäisen. Aa, mon ami, mitä saisi olla? Tänään olisi minun erikoisherkkupitsaani. Oletko sinä täälläkin töissä? Aa, wii, kyllä minä olen täälläkin töissä. Selvä, no otan jotain, mitä sinä suosittelet. Pitsasi tulee tuota pikaa. Luigi päättää ottaa alkuun vettä ja banaania. Oho, taidan olla vähän muodista jäljessä. No, nämä tamineet saavat kelvata. Luigi kummastelee paikallisten vaatetusta. Minä näytän varmaan ihan turistilta. No, ei se haittaa. Menenpä varaamaan tuon tuolin sitten. Aa, tässähän on mukavaa. Silloin Luigin viereen asettautuu toinenkin lomailija. Mitä minä näen? Joulupukki! Täytyyhän minunkin lomailla, hoho! Hetken päästä lomailijat asettuvat ottamaan aurinkoa. Auringonoton kuitenkin keskeyttää René. Ah, voilà! Tässä on pizzasi! Mutta Luigi taitaa ollakin nukahtanut, koska hän ei herää edes pizzan tuoksuun. No heräsithän sinä viimein. Tässä on pizzasi. Jätä se tähän. Siinä on erikoistäytteitä, oliivia ja tomaattia. Luigi päättää heti maistaa pizzaa. Eipä ole kummoinen. Taidankin jättää ruuat sikseen. Menenkin kysymään, miten rannalle pääsee. Hei, anteeksi. Satutko tietämään, miten pääsisin rannalle helpoiten? Ui, no sehän on tässä ihan vieressä. Kävelet vai tuonne suuntaan? Tarkoitat varmaan satamaa. Kyllä, sitä juuri. Juu, tuosta vaan. Selvä, kiitoksia. Onkohan tuo setä töissä tuolla satamassakin? Hetken päästä René menee korjaamaan sotkuja. Oh, jotain minun täytyy tehdä. Pizzani eivät tunnu oikein menevän kaupaksi. Ehkä alan myymään valmiita. Luigi saapuu viimein satamaan. Anteeksi, mutta tiedättekö mistä voisin vuokrata surffilaudan? Ui, tuolta ylhäältä tietysti. Oletkos ennen ajanut sellaisella laudalla? Kannattaa kysyä tuolta ylhäältä. Siellä he varmaan osaavat neuvoa. Jännää tämä muoti täällä Ranskassa. Kalastajatkin pukeutuvat aika erikoisesti. Paras mennä kysymään tuolta ylhäältä, tuolla on joku herra. Luigi menee kysymään neuvoa sukellusopettaja Leolta. Ui, olet oikeassa paikassa, poikaseni. Voit ottaa tuon alakerran keltaisen laudan tuosta. Se on tuossa veneiden lähistöllä. Selvä, kiitos. Hetken päästä Luigi käy hakemassa laudan. Kannattaa olla varovainen sitten, siellä on haita. Mutta varoituksista huolimatta, Luigi päättää lähteä laudallansa merelle. Sukellusopettaja Marjori ei voi jäädä kuin katsomaan hänen peräänsä. Kumpa ei sattuisi mitään, mutta Luigi viilettää jo merta kohti. Mutta kuinka tarina jatkuu, selviää seuraavassa osassa. Kiitos kun katsoit videon ja muistathan liittyä tilaajakseni. Nähdään taas, moikka!